Joo, kyllä se on sateinen päivä tänään täällä Hesassa ollut ja edelleen sitä vettä vaan tulee. Saa nähdä mihin asti kestää, et iltaan asti vai aamuunko. Ja mitä Galervo 80 sen videota kattelin, niin siellä Toivalassa päin näyttäisi ihan hieno ilma olevan. Ja lämmintäkin kans. Ja kuulemma Mikkelissäkin samanlainen keli ollut. Mut mites muualla päin Suomea, onko tänään sadetta pidellyt?